Morjesta kaikki painifanit siellä YouTubessa, minä olen The Gritski ja nyt ei olla enää nykypäivässä, nyt otettiin DeLorean alle ja mentiin vuoteen 2000, tarkemmin sanottuna Fully Loaded -tapahtuman paikalle Dallas, Texasiin ja tämä on nostalgiakatsaukseni, seuraava osa, Fully Loaded 2000. Nyt ei puhuta siitä, mitä nykypäivän WWE:ssä tapahtui Royal Rumblessa. Siitä on hienoa, minä kiitän jo tässä vaiheessa. Keskustelu on käynyt ihan lämpöisenä minunkin videossani, sosiaalisessa mediassa ja muuallakin. Meillä Suomessa, niin se kertoo edelleen siitä, että meitä Suomessakin kiinnostaa showpaini. Niin meidän jokaisen sisällä asuu se, joka vähänkin showpainista pitää, niin se pieni hahmo, joka elää täysillä tunteella mukana siitä lajia kohtaan. Ja ehdottomasti minä tässä haluan jo sanoa, niinku, mitä on tapahtunut se nyt nykypäivän WWE:ssä. Älkää missään nimessä kuitenkaan luovuttako, vaikka sieltä tulisi välillä niitä curveballeja suoraan päähän ja vähän arempaankin paikkaan, niin älkää luovuttako, kyllä se sieltä vielä tulee, vaikka nyt ollaan aikamoisessa suossa. Se siitä nykypäivästä nyt vuoteen 2000, Fully Loaded. Ja tätä tapahtumaa mainostettiin kolmella main eventillä, triple main event, eli Kurt Angle versus The Undertaker, Triple H versus Chris Jericho, Last Man Standing, ja viimeisenä The Rock versus Chris Benoit, WWE Championship Match. Eli siinä on tätä tapahtumaa, niin tämän konseptin idea tänä vuonna Fully Loadedissa, kolme main eventtiä. Fully Loadedia on järjestetty 98 vuodesta lähtien. Tämä on siis kolmas Fully Loaded, tämä 2000 vuoden versio. Ja samalla se myöskin jää viimeiseksi Fully Loadediksi. Ja tämä nyt on tässä King of the Ring ja SummerSlamin välissä. Mielenkiintoinen väli PPV ennakkoon kardin suhteen. En ollut ennen tätä nostalgiakatsausta koskaan katsonut tätä kokonaan läpi. Joten joitakin asioita tuli ihan niin kuin täysin puskistakin vastaan. Ja se tavallaan sitä katselukokemusta niin nostatti aika paljon, että miten tuli sellaisia aha-elämyksiä, että wow! Enpä ennen tuollaistakaan nähnyt. Elikkä 8 ottelua kardissa, joista 3 mainostettiin main eventiksi. Openerina 6 persoonan Integrated Tag Team Match. Eli siis 3-3, jossa on myöskin naisia mukana miesten kanssa heilumassa. Test ja Albert ja Trish Stratus vastaan The Hardy Boysit ja Lita. Ja tämä feudin niin kuin taustatarina oikeastaan polveutuu siihen, että Trish Stratus ja Lita ottivat yhteen King of the Ringissä ja sen jälkeen ne on ottanut yhteen oikeastaan koko ajan. Ja näiden feudi tulee tämän nostalgiakatsauksen aikana menemään sinne vuoteen 2006 asti, kunnes Trish Stratus tulee lopettamaan WWE:ssä painimisen. Eli oikeastaan koko heidän uriensa aikana Trish Stratus ja Litan välillä on feudi kytenyt. Välillä vähän voimakkaammin liekin, välillä se on pidetty pienemmällä lämmöllä. Nyt se ainakin aloitettiin oikein kunnon roikulla. Erittäin mielenkiintoinen joukkueottelu. Test ja Albert, voimakoneita, voimanpesiä, joista minä en oikeastaan koskaan niin välittänyt kehässä. Albertista enemmän kuin Testistä. Joten hieman ennakkoon vähän sitä mietin, että minkälainen tämä ottelu tulee tasollisesti olemaan. Mutta se pelko oli ihan turha. Tämä opener oli todella hyvä opener. Test ja Albert ottelivat ehkä uransa parhaimmat ottelut WWE:ssä tuolloin. Tässä PPV:ssä. Kiitos siitä kuuluu myöskin Hardy Boysille, joka oli ehkä kuumimmillaan juuri tähän aikaan joukkueen divarissa. Hardit tekivät isoa hartiavoimin töitä ja tässä ottelussa saatiin hieno asetelma niin kuin isojen voimanpesien monstereiden vastaan sellaisten vähän pienempien nokkelien ja vikkelien Hardien välillä.
Ja sitten kun mukaan heitettiin vielä toistensa kurkussa kiinni tolleet naiset, jotka vielä oikeasti osaavat painia, niin tästähän saatiin oikeasti oikein tulinen opener käyntiin. Pitää silti muistaa, Lita ja Tristratus oli vielä aivan uransa, niin kuin omien uriensa alkuvaiheessa, ja se pakkohan se on vielä myöntää, että eivät ne vielä lähelläkään ole sillä tasolla painellisesti, mitä ne tulevat olemaan. Mutta tässäkin jo vaiheessa he olivat oikeastaan VV-naisten divarin niin kuin kaikista parhaimpia painijoita. Tulette vielä huomaamaan vielä tämänkin, kun niin kuin, me ei mennyt nostalgikatsaukseen jo aikana, että mitä kaikkea tuolla naisten divarissa on tapahtunut. Ja kun sitä vertaa tämän päivän VV, niin eihän se oikeastaan... Niin siellä on muutamia on jäävuoren huippuja, milloin ollaan oltu oikeasti hyvällä tasolla. Mutta ottelu siis rakentui Hardien Hairis-moveihin ja Testin ja Albertin voimapommeihin, voimaliikkeisiin, ja se toimi oikein hyvin. Myöskin noiden Testin ja Albertin voimaliikkeet ja poloiselle Litalle olivat todella brutaalia katsottavaa. Ja tämän, siis tämän tarinan niin kuin, tausta ja kaikki kehässä kertoi kokonaan tämän tarinan, mitä tämä niin kuin, halusikin kertoa. Oikein sellaista, niin kuin, mä en olisi ikinä uskonut, että Testin ja Albertin ottelussa minä tulisin viihtymään näin paljon. Triple suplex, eikä oli, nähtiin muitakin hienoja Hairis-moveja. Aivan siis tuli todella hyvälle fiilikselle. Näin se PPV pitää aloittaa. Ei päästy ehkä ihan samanlaiseen lentoon kuin mitä me päästiin nykypäivän VV:ssä Royal Rumblessa Openerin suuntaan, mutta tämä oli oikein hyvä aloitus PPV:lle. Lita nappasi moonsaultin kautta voiton Hardeille, ja tietenkin Litalle itselleen, ei kun tässä kohtaa tietenkin. Mä otin selätyksen, mutta en mä sitä voittanut. Mun kaverit sen voitti, en minä sitä voittanut. Se, vaikka minä tein sen jutun, niin se oli mun kaverit, jotka voi. En minä voi ottaa sitä voittoa kuin itselleni. En mä voi. En mä sitä niin ansaitse. Kyllä se on niiden kavereiden puolelle. Mutta joo. Niin. Ottelun jälkeen sitten Tristratus, Testi ja Albertin kanssa vetivät Hardeille ja Litalle sellaisen piittaan, että alta pois. Siinä kyllä tuntui niin kuin, että olisi lähtenyt lihaa luiden ympäriltä liikkeelle. Ja näin edelleen pidettiin erittäin kuumana Litan ja Tristratuksen feudia. 4 tähteä annan tälle ottelulle. Mielestäni, että vaikka tämä ei edes kestänyt varttiakaan, tämä kesti jotain 13 minuuttia, mun mielestä tässä päästiin sellaiselle tasolle, johon pystyy antamaan oikeasti näinkin korkean arvosana. Tämä oli oikein viihdyttävä aloitus PPV:lle. Backstage-segmenttejä tietysti nähtiin tapahtuman aikana useampiakin ja pääpaino oli Kurt Angle ja Undertakerin feudin kohdalla. Kissa hiiri leikki ja Undertaker jahtasi pelokasta Kurt Anglea moottoripyörällänsä. Prätkähiiri konsanaan veipäjuustoa tai siis rasvanahkaa. Keten siellä olikaan nuikkia. Mutta Kurt Angle sitten jossain vaiheessa pääsi sniikatäkkäämään jakoavaimen kanssa ja teki Undertakerin niin sanotusti yksijalkaiseksi ja tässä niin kuin saatiin vielä rakenneltua niin kuin tätä tulevaa ottelua yhtä 3 main eventistä. Hyvää viihdettä siellä takahuoneessa. Samalla myöskin koko ajan kyti niin kuin isompi juonikuvio Triple H ja Kurt Anglen välillä, kun jostain kumman syystä Stephanie McMahon auttoi Kurt Anglea tuossa King of the Ring-turnauksessa ja Kurt Angle ja Stephanie McMahon niin kuin tavallaan vähän niin kuin ystävyssöössä keskenänsä. Ja Kurt Angle lähetti kukkia Stephanie McMahonille, joka siis on Triple H:n vaimo tässä vaiheessa. Ja tää oli kyllä aikamoista niin kuin, siis todella hyvää settiä. Kertoo myös siitä, että vaikka nyt tässä PPV:ssä Kurt Angle ja Triple H ei missään nimessä niin kuin ottele keskenänsä tai näin, vaan ottaa ihan muita vastaan, niin tässä on hyvä asia, että on monta kuviota samaan aikaan käynnissä. Siitä pidän. Toinen ottelu Taz vastaan Al Snow. Ja Taz oli hetken aikaa telakalla hauisvamman takia tai jonkun lihasvamman takia.
Mutta hänen, kun hän palasi takaisin VV:hen siinä sitten sen loukkaantumisen jälkeen, niin hänen puukattiin kylmähermoisilta kylmäpäiseksi tunteettomaksi paskiaaseksi hiiliksi, joka pisti nippuhun VV:n facepainioita. Ja nyt Al Snow oli seuraavaksi sitten teloituslistalla. 5 minuuttia kesti ottelu. Siinä aikana ei tietysti mitään ihmeen saada aikaan, mutta minä viihdyin tässä ja Valsnoon ottelun aikana ihan riittävän hyvin. Missään vaiheessa ei tullut sellaista fiilistä, että mä haluan skipata tämän ottelun ylitte. Koska kyllä niitäkin sitten on niitä otteluita oikeasti, joilla voi miettiä, että milloin sitä kelausnappia haluaisi painaa. Sellainen niinku... Mutta tässä ottelussa ei tullut tätä efektiä. Vähän enemmän ehkä supleksia, en mä tiedä. Ihan siis hyvää painia oli. Asno pärjäs ihan hyvin sen tässin mukana ja tässä sitten sai tästä voiton ja ilmiselvästi ansaitsemassa pushia kohti ylempiä kuvioita, mikä olisi ollut loistava asia tässille, mutta kun. Se niin kuin tässin tuo VV-ura, niin se vähän menee, miten menee. Toi valoa tunnelin päähän tässä vaiheessa. 2,5 tähteä annan. Mä en vielä 3 tähteen tätä pysty nostamaan kuitenkaan. Tässä ei kuitenkaan mitään sellaista tajunnan räjäyttävää tapahtunut tuon 5 minuutin aikana. Mutta siis se missään nimessä ei ollut huono koitos. Viihdyin todella paljon. Josta päästään seuraavaan otteluun, WWE European Championship Match. Mestarina edelleen Eddie Guerrero. Hänen mamasiittansa China managerina vastassa Perry Saturn ja hänen managerinaan Terry Runnels. Eli jälleen Eddie Guerrero vastaan Radicalsin jäsen, tai siis eihän Radicals enää ollut olemassa, Radicals hajosi. Ja Perry Saturn oli todella katkera Eddie Guerrero, että Eddie Guerrero ja varsinkin hänen mamasiittansa pisti Radicalsin poikien välit tulehtuneiksi. Ja tästä syystä sitten tämä ottelu käytiin. Perry Saturn on siis nykyään Terry Runnelsin niinku mies siinä, tai en tiedä oliko niillä mitään sellaista suhdetta ennen entisen, mutta niinku Terry Runnels oli Perry Saturnin managerina. Aika siis taustaa tällä kuviolla oli. Ottelusta sen verran. Tää on vähän kai... Tääkin ottelu niinku... Tää on vähän sellainen, että tavallaan olisi odottanut enemmän. Ei sinänsä mitään valittamista, mutta ei missään nimessä myöskään niinku noussut mitenkään sellaista harmaasta massasta niinku korkeammaksi. Niinku, että tasainen massa niinku tosta noin, niin se nousi sen yläpuolelle. Mä oon vähän... näitten alkuaikojen Eddie Guerreron ottelujen kohdalla ollut pikkusen niinku pettynyt. Että ne ei oo kovin mitenkään niinku mahdottoman hyviä ollut. Mä oon odottanut enemmän. Siitä Eddie Guerrero nyt on siis muuttunut faceiksi siinä tossa King of the Ringin jälkeen. Kyllähän se niinku face-turnia koko ajan teetteli ja nyt se lopulta tapahtui. Ja meikäläinen on siinä, siis Eddie Guerrero on sellainen painija, joka pystyy vetämään sekä facein että heelin rooli, aivan sama kumpaa vetää, mutta molemmat se vetää todella hyvin. Siis se on todella hyvä merkki, koska pystyy silloin sellaista painijaa buukkaamaan sekä facein että heelinä. Koska on niitä painijoita, joista ei oikeasti yksikäisesti saa facea tekemälläkään. The Miss esimerkiksi. Tää oli vähän sellainen... Se jäi vähän niinku jotenkin harmaaseen massaan. Vaikka se oli teknillisesti ja muutenkin ihan hyvä. Mutta kun se ei missään vaiheessa niinku tajuntaa räjähtänyt.
Tässä myöskin niin kuin oli koko ajan tätä Shina ja Terry Runnelsin välillä kiipinöintiä, kihelmöintiä ja taistelua meneillään. Hieman sellainen pieni sekava olo jäi. Mutta ihan siis muuten, se oli sellainen, että olisi odottanut enemmän, mutta ei myöskään mitään valittamista. 3 tähteä European Championship-ottelulle, jonka voitti lopulta Perry Saturn, ja näin saatiin uusi Euroopan mestari WWE:hen, ja Eddie Guerrero on huhtikuusta alkaen ollut mestaruuskausi, ja nyt jo sai päätöksensä. Yllättävän pitkään Guerrero sai pitää tuota European Championship-vyötään. Enemmänkin sitä nyt olisi uskonut, että se vyö niin kuin vaihtaa enemmän omistajaa kuin Intercontinental Championship, joka vaihtaa omistajaa niin kuin vaihdettaisiin alusvaatteita. Se vaihtaa aika usein, tai on vaihtanut aika usein tämän 2000 vuoden aikana tähänkin mennessä. Sellainen perustavaltaan ihan ok ottelu, ei sen ihmeellisempiä. Hyvä fiilis silti jäi. Vaikka ei noussutkaan mitenkään niin kuin huippuotteluksi todellakaan. Myöskin backstage-segmentit olivat osassa seuraavaa ottelua varten, niin Edge ja Christian nousivat tosiaan King of the Ringissä uudestaan joukkojen mestareiksi, ja tässä PPV:ssä heidän pitäisi mestaruuttaan puolustaa APA:ta, eli APAa, eli Accoladesia vastaan, eli Faruukia ja Bradshawta, eli JBL:ää. Mitä vielä? Faruukki Ron Simmonsia. Niin, heitä vastaan, mutta nyt Mick Foley on noussut uudeksi komissioneriksi, eli sen hetkiseksi general manageriksi WWE:hen. Ja hänen tehtävänsä on tosiaan buukata tapahtumia tällä lailla. Ja Edge ja Christian nyt sitten yrittivät huijata Mick Foleyta, että Christian on sairas. Että hän ei pysty puolustamaan mestaruuksia, että hän on oksennustauti, kuumetauti, mikä nyt lieneekään. Ja siitä oli backstage-segmenttiä. Ihan hauskaa vedätystä. Edge ja Christianista on tullut todella viihdyttävä joukkue heel-turnin johdosta ja tällä lailla. Ja hyvää settiä saivat aikaan Mick Foleyn kanssa. Niin. Edge ja Christian siellä... jopa lääkärikin meni tähän retkuun, mutta sitten se on yhtäkkiä vaan niin... Yhtäkkiä se vaan paljastui sellainen kivasti, että Christian siellä... Ja se matsi oli pää... Sen jälkeen se piti käydä. Tuo oli hyvää viihdettä. Ottelu sinänsä, no... Tää on vähän sellainen kanssa, siis se oli mielestäni tarinallisesti hyvä ottelu. Ei mikään niinku painin ilotulitusta tosiaankaan. Faruk ja Bradshaw eivät todellakaan ole mitään varsinaisia niinku paini-ihmeitä, että heillä ei ole mitenkään siunautunut sitä painitaitoa mitenkään kovin ruhtinaallisesti, mutta tämä ottelu rakentui oikein mukavasti siihen, että haastajat, Accoladesit, yrittäjät rynniä joukkojen mestareiden ylittäjiä ja käyttää sitä voimaa avuksi, ja Edge ja Christian yrittää kaiken maailman kepulikonsteja saada tämän mestaruudet säilytettyä. Yleisö oli oikein hyvin mukana ottelussa, millä annan ehdottomasti peukaloa. Se on loistava asia, että yleisö on mukana. Se tuo aina sitä tietynlaista liekkiä juttuhun. Ja tavallaan myöskin voi saada paskankin ottelun oikeasti tuntumaan viihdyttävämmältä kuin mitä se oikeasti on. Sen takia yleisö on myöskin yksi faktori näissä otteluissa ja näissä arvosteluissa. Kyllähän siis tietysti vaikka yleisö olisi joskus huonokin, niin ei se tarkoita sitä, että ottelu voisi olla huono. Sitä pitää vaan tarkemmin sitä ottelua tutkia, vaikka ei yleisö siihen lähtisikään mukaan. Ottelu päättyi aika tökerösti diskaukseen mestaruusvyöllä. Vedettiin, olikohan Ron Simmonsia kalloon, justiin kun hän oli dominaattorin jälkeen selättämässä ja voittamassa Accoladesille mestaruuksia. Ja näin sitten Edge ja Christian säyttävät mestaruuden. Nuo diskauslopetukset on aina vähän, että... Niiden pureskeminen aina menee vähän hetken aikaa, että onko se nyt ihan niin kuin sitten, olisiko voinut jotain toisin tehdä.
Ei nouse, tai sitä on sellainen ihan mukava mestaruuspuolustus, mutta ei tämä miksikään maailman vahvimmaksi tosiaankaan nousse, eikä mun mielestä tälle ei vielä pysty antamaan 3 tähteä, mutta tälle pystyy hyvyesti antaa se 2,5 tähteä. Etsiä Kristianin runia on hienoa seurata niiden joukkueen kehitys. Ja muutenkin tämä joukkueen divari niin tähän aikaan niin aivan siis maagista. Todella maagista. Hattua pitää nostaa. Näin niin. Ja koska joukkueen mestaruudesta päästään seuraavaan mestaruusotteluun, eli sitten pistetään WWE Intercontinental Championship-peli. Ja kuinkas ollakaan, oliko se nyt taas sitten vaihtanut omistajaa, tällä kertaa Valviiniksille. Ja Rikissi ja Valviinis sitten kohtasivat toisensa Steel Cage-ottelussa. Ja Valviiniksen tukka perkele oli nyt pistetty lyhyeksi. Jumalauta, ei ne ollut yhtään sellainen Valviinistu oloinen äijä siellä ollenkaan. Tuohon aikaan liikkui kovasti huhuja sellaisesta, että Triple H halusi ehdottomasti, että hänellä on se yksin oikeus, että hänellä olisi ne pitkä tukka ja muut joutuisivat sen takia tukkaansa lyhentämään. Tällaisia huhuja tuohon aikaan liittynyt, en tiedä pitääkö se paikkansa, mutta yllättävän monella painijalla tähän aikaan niin tukka jo lyheni, jolloin se pitkä tukka ollut. Valviinissa Rikissi otteluparina ennakkoon niin oli aika pelottava ajatella. Mietitään kuitenkin niin kuin Valviinissa sellainen tekninen hyvä vainen Rikissi taas enemmän sellainen showmies, sellainen mörssäri. Miten ihmeessä näiden kemiat voisivat tulla pelittämään keskenänsä. Mutta he todistivat minut vääräksi. Ja tässä ottelussa tapahtuu sellainen asia, mikä jumalauta jokaisen painifanin pitää katsoa. Varmasti löydätte klipin, missä Rikishi nousee Steel Cagein teräshäkin sinne päälle ja hyppää sieltä splashilla Valviiniksen päälle. Jumalauta, se oli hurjan näköinen. Ja kyllä siinä vaiheessa, kun tajusin, että nyt se Rikissi hyppää sieltä, mä ajattelin, että nyt, no niin, Valviini, se liiskaantuu sinne, se kuolee siihen, kehä menee paskaksi tai jotakin, tai sitten yksinkertaisesti vaan Rikissi ei enää pääse sieltä ylös. Tai jotain, mutta siis se oli aivan uskomaton spotti. En olisi uskonut, että Rikissi hyppää teräshäkin päältä splashillä alahan. Ja isot propsit myös siitä, että Valviinis uskalti ottaa vastahan tuon liikkeen. Siis yksi ehdottomasti isoimpia juttuja, mitä nyt tapahtui, tapahtunut 2000 vuonna yksittäisistä spoteista. Muutenkin Steel Cage-ottelun niin rakenne oli hyvä. Ehdottomasti kannattaa tutkia. Se on sellainen niin kuin tavallaan tämän PPV:n yksi piilohelmistä niin kuin Openerin kanssa. Ja ainoa, mistä mä kritisoitten tässä ottelussa voidella paljon, oli ottelun lopetus. Ja tämä on myöskin, mikä mä inhoan Steel Cage-ottelussa, että se vitun ovi. Se ovi helposti vaan pilaa hyvän Steel Cage ottelun, ruvetaan pelleilemään sen oven kanssa, että miten tapahtuu. Ja nyt tälläkin kertaa siellä sitten on hiiliksi kääntynyt tosiaan tääs tuli ja nyt vetäisi kameralla Rikissiä kallohon. Ja Rikissi tajuttomaksi ja Valviinis jostain sai viimeiset voimat ja lösähti Rikissin päälle ja tietenkin mä en yskää sitä, minkä takia tuomarikin oli sitten me johonkin kanveesissa. Ei sillä mitään, Steel Cageissa ei ole diskauksia missään vaiheessa. Minkä takia sitä niin kuin ei voinut
niin kuin tehdä niin, että tuomarikin sen näkisi sillä, niin se nyt niin kuin, ei olisi vaan tilannetta muuttanut yhtään mihinkään. On tässä ainakin sai sillä nostettua edelleen hiljyttä, mutta mä en tuosta lopetuksesta oikein tykännyt. Se ei vaan niin kuin napannu yhtään. Valviini säilytti mestaruutensa ja mutta ehdottomasti kannattaa katsastaa tämä ottelu. Tämä on sellainen piilohelmi tähän PPV:hen. Ja jos ei mitään muuta tästä ottelusta halua katsoa, niin kattokaa nyt se Rikisin hyppääminen. Kyllä siinä kohtaa voi jokaisella varmaan sydällä muutaman pumpun niin kuin tyhjä. 3,5 tähteä annan tälle ottelulle. Tämä oli oikein maukas Intercontinental Championship-ottelu, jossa myöskin hieman Tristratuksen ja Litan feudia jatkettiin. Lita tuli kylkeen pidelle, miten se nyt pitikään, ja Saakeli pisti sitten Trissiä köniin siellä kehän laidalla, riisui Trissiltä paidan ja vissiin huitaisi vyölläänsäkin siinä sitten oikein kunnolla vatsing! Kuin minä striimissäni niin Simon Belmontilla ruoskalla niitä kynttilöitä, ja minä saan sieltä sydämiä. Mutta ehdottomasti kannattaa katsoa. Tämä oli oikein piristävä yllätys tähän PPV. Josta sitten päästäänkin tähän illan Triple Main Eventti-osuuteen. Kurt Angle vastaan The Undertaker ja kaikki nämä Triple Main Eventin otteluparit oli hyvin tuoreita. Siinä mielessä odotin tosi paljon näiltä otteluilta. Mutta tähän ensimmäiseen sai pettyä karvaasti. Mä en tiedä, siis mä ihan noin Undertakerin badass-gimmikki, kun se pyörällä se tulee tällä lailla, mutta. Tässä ottelussa oli mun mielestä iso ongelma. Vaikka Kurt Angle sai itseänsä momentumin sitä kautta, että teloitti Undertakerin jalan paskaksi siinä ennen ottelua, ja niin Undertaker näytti aivan liian voimakkaalta Anglea kohtaan. Angle näytti niin heikolta tässä ottelussa. Kyllä mä ymmärrän, että tämän ottelun niin kuin tarkoituksena oli vaan Undertakerin saada kosto tähän, eli saadaan face niin kuin voittamaan feudia tällä, mutta se jotenkin kirpaasi tätä ottelua ja pahasti tämä puukkauksellinen puoli. Myöskin edelleen Undertaker jollekin tapaa pienessä ruosteessa, hiukan jäykän näköistä painia. Angle yritti kaikkensa kyllä tehdä omalta osaltaan ottelussa ja onnistukin siinä hyvin. Mutta tämä oli ehdottomasti illan isoin pettymys mielestäni. Tämä ei oikein niin kuin vaan yksinkertaisesti onnistunut. Ei vaan klikannu. Ei vaan missään nimessä klikannu. 2,5 tähteä ja lampaan perse niin kuin jossakin iltalehden vai iltasanomien niin kuin näissä jutuissa on, että tämä näytetään, niin tämä saa kyllä lampaan takapuolen näkyviin. Ja ehdottomasti mä en tästä digannu. Hirvittävän iso pettymys. Sitten päästiin seuraavaan Triple Main eventtiin. Eli Chris Jericho vastaan Triple H ja ottelun muotona Last Man Standing Match. Ja tämä feurikin myöskin sai alkussa King of the Ring tornamentainen King of the Ring PPV:ssä. Kun jostain kumman syystä tosiaan Stephanie McMahon tuli auttamaan Kurt Anglea ja Chris Jericho ei siitä pitänyt. Sittenhän se otti oikein kunnon suuteloon Triple H:n vaimon Stephanie ja Triple H ei siitä oikein pitänyt. Triple H oli varmaan sillä, että oh my, minun vaimoani suudellaan. Mitä minun pitää tehdä? Minä tuhoan tuon miehen. Triple H otti isoa nenäänsä, todella suuren luokan herneen. Ja
Näinhän tämän sitten matsin niinku taustat oli selvillä. Oikein intensiivinen feuri takana ja nyt tähän sitten kulminoitui tähän Last Man Standing otteluun, joka nyt sitten on WWE:n, jos mä oikein tilastoja luin, niin WWE:n toinen Last Man Standing match. Ja voi pojat, minkälainen ottelu se oli. Tää vuosi muistetaan justiin jostain tällaisista Triple H Cactus Jack, Hell in a Cell, Triple H Cactus Jack Street Fight tai WrestleMania Ladder Matchia tai The Rock vastaan Triple H ja mitä kaikkea näitä nyt sitten onkaan. Mutta tää ottelu, tää Last Man Standing ottelu, mä en oikein koskaan oo ite niinku lukenut, kuullu, että tämä ottelu niinku olisi saanut kovin hyvää arvostusta niinku tai noussut niinku puheenaiheeksi, jos puhutaan vuoden 2000 ottelusta, sillä tämä Last Man Standing ottelu on oikeesti helekkarin kova ottelu. Nyt mentiin niinku oikeesti niinku tästä oli oikein hyvä hardcore rymistelä, verta vuodatettiin, Jericho paini elämänsä yhden parhaimmista WWE-otteluistaan. Triple H onnistui omassa roolisuorituksessaan todella hyvin. Ja tästä saatiin oikeasti niinku erittäin henkilökohtaiselta tuntunut ottelu ja intensiivinen ottelu. Erittäin hienoja hetkiä pitkin ottelun aikana. Siis mun mielestä niinku eräs henkilö on sanonut, että unohdettu klassikko vuoden 2000 otteluista, ja tämä oli todellakin sellainen, minkä kans kannattaa tsekata, jos 2000 vuoden otteluita katselee, niin tää Fully Loadedin Triple H ja Chris Jericho Last Man Standing match, erittäin hyvä ottelu. Ja tietysti tässä ottelussa pistettiin yksi pöytä paskaksi. Ennemmin jo muuten tässä vaiheessa mä unohdin kokonaan, niin että siinä Eddie Guerrero perisäätyn ottelussa myöskin pistettiin pöytä hajalle. Mutta se meni kyllä varmaan todennäköisesti ihan vahingossa, se pöytä hajalle. Se meni vähän heppoisen oloisesti. Kannattaa tutkailla, se menee muistaakseni, mä en muista kuka siellä Clotes lainetaan nyt. Olikohan jopa Shina Clotes lainetaan sieltä sen pöydän päälle tai jotain, se hajoaa se pöytä siellä. Mutta tässä ottelussa pistettiin se tuo espanjalaisten pöytä paskaksi ja se hieno noustiin siihen turvavallin päälle siitä ja siitä Triple H back suplexilla pisti Jerikon pöydästä läpi ja viimeisillä voimillaan juuri ennen 10 Triple H nousee seisomaan ja kello soi, niin Triple H tipahtaa uudestaan polville ja näin. Triple H voitti Chris Jericho, mutta tämän ottelun suurin voittaja oli WWE Universe. Mielestäni Chris Jericho sai myöskin tästä ottelusta pakkaan tai hemmetin iso propsi. Tämä oli sellainen ottelu, mitä niinku odottaa just Jerichoilta. Se kun vaan saadaan tarpeeksi aikaa ja kun oikea vastustaja ja oikea ottelumuoto. Aivan mahtavaa tykitystä. Ei ihan yllä siihen täydelliseen erinomaiseen otteluhun kuitenkaan, mutta hyvin lähelle sitä päästään. Ja ehdottomasti tulee olemaan yksi kovimmista tämän vuoden ottelusta. 4,5 tähteä ja suoraan sanoen todellakin unohdettu timantti vuodelta 2000 ja katsokaa ihmeessä. Näin päästään Triple Main Eventin kolmanteen ja viimeiseen osaan. Illan viimeiseen pääotteluun. The Rock puolustaa WWE Championshipiään Chris Benoita vastaan. Jossa stipulaationa on myöskin, että The Rock menettää myöskin mestaruutensa diskauksen kautta. Mitä ei siis oikeasti yleensä tapahdu. Yleensä mestarilla on mukanaan suoja, että diskauksen tai uloslaskun takia mestaruus ei vaihdu. Näin ollen. Tausta on tosiaan sellainen, että Benoa halusi tehdä selväksi. Ei mitään, ehdottomasti hän halusi ainoastaan WWE:n päämestaruuden. Millään muulla ei ole väliä.
Hän halusi tekojensa puhua puolestaan. Hän ei, Penua ei oikein koskaan ole ollut mikään oikein niin kuin mikin puolesta, mikä mikrofonin kädessä, niin mikä kaikista paras puhuja. Mutta todella intensiivisesti hakkaa sen rockia backstagella ja otteluiden jälkeen ottelussa. Ja lopulta sitten rockilla napsahti ja hän sitten pieksi Penuaan oikein kunnolla erässä roossa. Kohan se nyt oli vasta McDonaldista, aivan sama kuitenkin, niin vielä kun saatiin kaikki kirkuun backstakeilla, lopulta Rocki pisti rockbottomilla ja Benoitin limusiinin konepellille. Ja tästä syystä sitten tosiaan Mick Foley halusi tähän otteluun että sen, että tässä ottelussa Westeros pystyy vaihtumaan myöskin diskauksen takia, koska hän pelkäsi, että Rockilla olisi tämän ottelun aikana oikeastaan vain yksi päämäärä, se olisi Benoitin tuhoaminen ihan sama, mitä se maksaisi. Ja tätäkin sitten ottelua Chris Benoitilla oli kaverinaan Shane McMahon. Ja Shane McMahon niinku promovideossa on, että minä ja Benoit olemme ystäviä. Vai ystäviä? Mutta kyllä siis Shane McMahon kovasti promosi Benoitilta kohti WWE Championshipia ja tää ottelu, niin ennen ottelua niin Rockin pukkarista oli pistetty vaatteet sekaisin ja tällä lailla ja Benoit ja Shane McMahon taisivat olla sitten sen takana, koska Benoit tuli Rockin paita päällä sinne kehään ja Shane McMahon oli myöskin sitten siellä Rockin fanipaidat ja aurinkolasit päällä. Oli muuten aika hönön näköinen se Shane McMahon. Täytyy sanoa, että aika sellainen tuli sellainen pieni naurahdus kyllä siinä kohtaa, kun Shane tuli esiin. Tämä mestaruuspuolustus oli mielestäni oikein hyvä päätös tälle tapahtumalle. Hiukan kankeahko alku, mutta niin kuin yleensäkin B-mestaruusottelussa, kun pitkästä ottelusta puhutaan, niin alku on rauhallinen. Tämä nyt vaan mun mielestä vähän tuntuu, että sen olisi voinut vähän eri laillakin hoitaa. Mutta sitten kun saatiin pökköä, pesää, bensaa palamahan ja adrenaliini virtaamaan, niin tässä saatiin oikein hieno perinteinen kunnon painimättö, missä molemmat vetivät omia signatureitaan ja Benoit komeita supleksia eri suuntaan, crossfacea ja mitä kaikkea. Mä ainoastaan tämän ottelun aikana välillä otti aika lujaa päähän Shane McMahonin rooli, koska se oli valitettavasti niin suuri tässä ottelussa. Sen takia tämä ottelu ei oikeastaan missään vaiheessa yltänyt sellaiseen, niin kuin, sellaiseen loistokkuuteen kuin edellä mainittu Last Man Standing Match. Tämä oli hyvä ottelu, mutta koko ajan oli jotakin sellaista pikkujuttua. Ylipuukkauksesta puhutaan ja tällä lailla, niin se pystyy tekemään myöskin huonolla tavalla. Ja mielestäni tässä sitä tehtiin pikkusen huonolla tavalla, vaikka se niin silti yleisöä sytytti ja näin. Mutta se ei mielestäni niin hyvin niin ottelun laatua niin palvellut. Myöskin ottelun ensimmäinen lopetus. Tässä ottelussa tapahtui Dusty Finish, joita on Rockin ottelussa nyt tapahtunut myöhemminkin. Muistakaapa 2013 vuoden Royal Rumble. Näitä Dusty Finishejä on ennenkin tapahtunut Rockin ottelussa, tosiaan nyt tässä ottelussa. Shane McMahon paukautti terästuolilla tuomari Earl Hebneriä selkään. Rocki nappasi tuolin sitten se Shaneiltä ja yritti huitaa sitä Shaneia sillä tuolilla. No, tuomari huomasi sen Rockin kädessä tuolin ja luuli, että se oli The Rock, joka huitaisi häntä. Kun samalla The Rock pisti Benoitin luovuttamaan omahan crossfaceinsä ja Rock luuli, että se voitti sen, mutta sitten se ei voittanutkaan, vaan Chris Benoit voitti ottelun diskauksena ollen samalla mestaruutensa ja näin Benoit nousi WWE championiksi ja Rockin jälleen noin kuukauden mestaruuskausi oli päättynyt. Mutta ei se päättynytkään. Dusty Finish oli kyseessä. Mick Foley tuli paikalle ja pisti uudestaan ottelun käyntiin, jonka aikana yleisö kävi todella lämpöisenä ja oli suoraan sanoen 100% Rockin takana. Verta vuodatettiin, Rocki taas oli naama auki justiin tuosta Shane McMahonin mestaruusvyön kolautuksesta ja
Tää, siis tää ottelu, kun uudelleen ottelu käynnistettiin, niin tää oli hienosti oikeastaan koko ajan Benoitin hallinta, mutta yhtäkkiä se katkesi niinku kananlento. Se katkesi täysin yhtäkkiä Rock Bottomiin. Oikeastaan Rock ei saanut mitään aikaiseksi ennen sitä. Se yhtäkkiä Benoit aivan niinku, siinä se sitten niinku siitä yhtäkkiä Rock Bottomia 1, 2, 3 ja se oli siinä. Mä... Tän takia mä inhosin sitä Dusty Finishia, koska se Dusty Finishin jälkeen ottelu, niin vaikka yleisö oli mahtavasti Rockin puolella tällainen, niin ei vaatinut kuin vaan yhden Rock Bottomin ja se ottelu oli jo paketissa. Siinä mielessä niinku, siis pääotteluksi ja mestaruusotteluksi oikein hyvä, mutta puukkauksellisesti tää oli mun mielestä pikkuusen heikko. Voitte itse kertoa kommenttiin, mitä mieltä te nyt olitte tosta, mutta ei tää nyt ihan mennyt mun mielestä niinku putkeen, niinku puukkauksellisesti. Sen takia mä taiteilenkin tällä hetkellä, mä päädyn 4 tähteen. Olisin voinut jopa antaa 3,5 ton puukkauksellisen puolesta, mutta mä kuitenkin annan tälle 4 tähteä. Tää oli hyvä mun mielestä niin kuitenkin laadullisesti, vaikka alku oli pikkuusen heikohko, mutta päästiin kuitenkin hyvälle mättöasteelle, joka oikeasti oli viihdyttävä ja yleisö oli lämpöisenä. Sitä katseli ihan mielellään. Vähän Shane McMahonia liikaa, hiukan liikaa ylipuukkausta, niin tästä olisi voitu oikeasti leipoa vieläkin kovempi ottelu. Mutta 4 tähteä tuloa tälle main eventille ja siitä niin kuin sitten summa summarum, fully loaded oli oikeasti erittäin mukava PPV. Tässä ei oikeastaan tullut kuin yksi iso pettymys, se oli näistä triple main eventeistä olevat The Undertaker vastaan Kurt Angle. Mutta jos tapahtumassa 2,5 on huonoin arvosana otteluille, ja sitten me nähdään 4,5 tähden ottelua, 2 4 tähden ottelua, 3,5 tähden ottelua, niin tämähän tapahtuma oli oikeasti erittäin hyvä väli PPV. Täytyy sanoa, jatketaan edelleen tätä WWE:n loistavaa linjaa, mitä tää 2000-luku on ollut. Ainoastaan King of the Ring ja WrestleMania. Ja tietysti nyt Insurrectio, mutta kun Insurrectio on englannin PPV, niin se nyt ei niin paljon siellä paina. Niin edelleen sitä hyvää linjaa. Ei... Jos vaikka tämä viimeinenkin ottelu, jos tämä olisi nyt puukkauksellisesti ollut parempi, ja Kurt Angle ja Undertaker olisi ollut noin ennustaminen, niin mä olisin voinut jopa nostaa tämän koko vuoden parhaimmaksi PPV:ksi, olisin voinut jopa lätkäästä sen erinomaisen arvosanan. Mutta tämä nyt pysyy hyvässä arvosanassa, tämä oli oikeasti hyvä PPV, ja ehdottomasti katsomisen arvoinen PPV. Tämä oli erittäin sellainen ottelu, mitä niin kuin ehdottomasti kannattaa tutkia. Siellä tapahtui paljon hyviä pikkuasioita ja monta oikeasti viihdyttävää ottelua. Suosittelen oikein lämpimästi, että Fully Loaded 2000. Näin päästiin se nostalgiakatsaus päätökseen. Nyt seuraava video tulosta ensi viikon sunnuntaina. Pääsemme 2000 vuoden SummerSlamiin ja keskikesän niinku... tai sinne kesän niin kuin suurimpahan spektaakkeliin. Mielenkiintoinen tapahtuma tiedossa jälleen kerran. Yksi isoimmista tapahtumista, mitä WWE:n kalenterivuodessa on. Innolla odotan, mitä vuosin 2000 SummerSlam tuo tullessaan. Ja nyt tosiaan Road to WrestleMania on nykypäivänä kovassa käynnissä. Katsokaa Roota ja SmackDownia. TNA:ssäkin on tapahtunut mielenkiintoisia asioita, sinne on tehnyt paluunsa entinen WWE-painija. Ja saa nähdä, mitä siellä nyt INEissä nyt oikein kanssa tapahtuu. TNA, siis se on, mitä siellä nyt on tapahtunut, niin se on kyllä aikamoista sekasotkua ollut. Mutta nyt tällä hetkellä siellä voisi pieni valo tunnelin päässä kanssa olla. Ja kyllä myöskin kun TNA Lockdown on tulossa tässä maaliskuun puolella, muistaakseni, niin
siitäkin on tulossa minulle ennakkokatsaus ja jälkipyykki. Minä otan sen, koska se on sellainen, se on jo oikeasti niin kuin TNN PPV. Niin se myöskin päätyy minun kanavalleni tarkasteluun suurennuslasin alle. Mutta Road to WrestleMania on käynnissä, katsokaa ihmeessä, älkää vain luovuttako kesken, vaikka nyt tapahtuikin huutava vääryys Royal Rumblessa buukkauksellisesti. Tai vaikka CM Punk on nyt todennäköisesti ainakin hetkeksi aikaa vissiin syrjässä WWE:stä, en tiedä onko lopullisesti. Aika mielenkiintoinen skenaario tosiaan, mutta älkää missään nimessä luovuttako sen suhteen. Varmasti vielä meillä on monta viikkoa kohti WrestleMania 30, mitä tahansa voi tapahtua. Näin. Ensi viikon sunnuntaihin siis. SummerSlam 2000 nostalgiakatsaus. Descriptionista minut löytää Twitterissä. Muistakaa seurata siellä. Minua myöskin. Muistakaa tulla Twitchin seuraamaan, kun minä striimailen 2-3 kertaa viikossa. Minulla on Twitchissä 55 seuraajaa tällä hetkellä. Meikäläisen on siellä tiedossa spesiaali striimausta tässä helmikuussa. Ehdottomasti tulkaa tutkimaan ja katselemaan. Ja muistakaa myöskin meikäläisen tätä YouTube-kanavaa tilata. Ja kertoa kavereille tästä kanavasta ja muutenkin, niin pidetään homma hanskassa ja lippu korkealla. Ensi viikon sunnuntaihin, kun palataan taas nostalgiakatsauksen pariin. Minä olin The Kritski, ja tämä oli nostalgiakatsaus Fully Loaded 2000. Morjesta Pohjanmaan tapaan, ja oikein hyvää viikkoa jokaiselle, ja nähdään striimeissä. Ja myöskin näissä katsauksissa, ennakoissa ja jälkipyykeissä, niin morjesta!